sieltä ristin taakse, kopautat varpaa, tuot yhteen, saman puolen jalka kärki, kärjet ja astut sivulle, vie jalka taakse, kopautat, tuot kärki ristiin, kärjet ja
sama sitten sivulle propilla. Älä lyö liian lujaa, ettei saa jalkaa ja sivulle propilla. Ja kaksi kertaa eteen, kaksi kertaa sivulle toinen plie, kaksi kertaa taakse, kaksi kertaa sivulle toinen plie ja sivulle. Meillä on taandy flexplie ojennus ja sulke. Taandy flexplie ojennus ja sulke. Ja sivulle sisäkierto auki. Samat taakse. Vähän selän taivuudesta. Sivulla kiinni auki ja sulke. Thank you.
ihan kaksi ylös läpi miehen käsi aukeaa. Ja lähtee taakse eteen, takana pikee, taakse edessä pikee, taakse eteen, takana pikee, eteen taakse. Pikee edessä kaksi, sivulla kaksi, takana kaksi. Ja läpi eteen ja käännetty. Tehdään kaksi puolta, tällä kertaa peräkkäin. Tankojalka liukuu alas, ylös, sulje pitkässä. Tankoon etumainen kalja irti, taivut tankoon, ja taakse kakimaa. Lopussa otetaan käyttää avoimeksi. Sitten erikseen toinen. Aukeaa sivulle, hyötylle, neuvonnus. Kolmas asento lähdössä. Retiree alas taakse. Retiree alas eteen. Retiree kiinni auki alas taakse. Kiinni auki alas eteen. Liessä retiree alas taakse. Liessä retiree alas eteen. Liessä kiinni auki taakse. Liessä kiinni auki eteen. Sitten vielä retiree ja ulos.
ja liestät veks. Auki kiinni, auki kiinni. Mulle kurkkaa vähän jalkaa. Taakse. Ja sitten vaihto matkaa. Sitten kierrä kuudes kiinni, tankoon selkä taipuu taakse. Kiire auki, kiinni tänne. Sama kiinni, auki. Ja sivulle ja liessä kiinni, auki. Sivu ylös, kiinni, alas. Ja näin päin. Pikkasen kiinni.
nähdään pian. Moi moi.